No niin. Onko teillä ollut kivaa? Kuka kunnioittaa Johannaa? Koska ei Johanna vaihtaa vaatteita. No niin. Antakaa mennä. Pikkasen aukkoa siihen. Sitä enemmän kestä aikaa. Mitä? Johanna tulee takaisin tänne. No niin. Mä näin jotain. Täällä on hirveesti nuoria naisia. Puhkalaa. Vielä takaisin suuhun. Saanko mä kysyä jotain? No niin. Sulla kysymys. Onks sä kotoisin Lappeenrannasta? On. Mitä sä täällä teet? Tulee katsoa Johanna. Onks se Johanna niin ihanaa? Kiitos. En olisi uskonut. Noin missä? Mikä sinun kiinnostaa? Se on Johanna. Ai Johanna Tukkiainen. No, senkin mä uskon. Mikä sinä? Kerro mulle lisää. Sä voit kuulla. Johannasta jotain. Mitä sä ajattelet, kun Johanna tulee tänne Lappeenrantaan? Okei. Mitä me ajatellaan Johannasta? Se on näytelissä! Yes! Sulla kysymys. Mitä sä täällä teet? Aloitus Johanna. Siis nainen, joka tulee katsoa Johannaa. Johanna on aivan ihana. Yes! Sano mä lisää vielä antaa. Naiset! Haloo! Lappeenranta, mitä se on? Onko se jotain hyvää? Onko? Yes. Saamaan aina jo... Apua. Tiedätkö mitä? Oikeesti. Hinnan. En pitää sanoa mitään. Mut! Siis ukkomies. Keskellä ei mitään. Olemme keskellä mitään. Oh, hey. Okay.